Turvatarkastus. Hei, pysähdys. Ota käsi vähän sivulle. Tehdään turvatarkastus, noista ihan kunnolla. Kiitos. Sulla on jotain mukana? Kaveri jäi tonne. Kaveri jäi jonnekin? Niin. Miten sä oot noin epäileväinen koko aika? No ei sulta mitään löydy. Tervetuloa. Mikäs paikka tämä on? Hartwall Arena. Mä oon tänne tulossa. No niin, heikko. Viihtyisää työpäivää.